Puhutaan tässä moi ja tervetuloa aurinkoiselle Suonenjoelle. Mä ajankin tänne ja voitais nyt on hauska lomaviikko. Vaivapakko se lapset matkaa ja vapautti mulle tässä aikaa. Niin mä otin auton, ajankin tänne näin ja tuin ekana tänne tehokoneistukseen Suonenjoelle. Täällä itse otan kuvia, otan videoita ja mun Blockbullet-kamppeita alettiin nyt hitsaille täällä näin. Elikkä me nyt on samaa katsomaan, että kaikki menee siinä hyvin. Sitten sen jälkeen tuo kans koneistetaan itäs mulle kamppeita ja tehdään kaikkea muuta. Ja sitten itäs samalla otan tehokoneistuksen Instagramiin ja LinkedIniin ja kaikkea tämän tyyppiseen. Niin otan kuvia, muutenkin kuvia täältä näin ja katsotaan mitä tuo tehdään. Mennään sisälle. Tuossa on mun rakkaita telejä, elikkä niitä nyt hitsataan täällä. Tuossa on takapoikkipalkkeja ja nyt tuossa on kanssa tukijalkoja hitsauksessa. Elikkä täällä on nyt lähtenyt Blockbullet hitsaukset käyntiin. Tässä on se mikä tässä on kauhean kätevää, elikkä tuossa vaikka kun noi hitsaa, niin ne saa tuossa koneistettua, porattua ja muutakin. Eikä saadaan samalla paikalla tehtyä kaikkea. Toinen kanssa tässä, minkä mä huomasin älyttömän, jos muistat, että mulla on se etusirmi, elikkä mikä aina taivutetaan silleen ja tehdään, niin mulla ei ole tarpeeksi isoa puristeta mistään löytänyt. Niin 900 milliä tää väli tässä näin. Ja no, tosta kattoo, niin voimaa löytyy. Ja mun täytyy vaan teettää toi työkalu, niin saa etusermit vedettyä puristimen läpi. Se on kauhean hienoa, kun on paja, missä on niinku isoja työkaluja. Niin saa asioita tehtyä. Muutenkin nämä hitsauspaikat on aika reiluja, kunnon nostureita kaikkea. Niin ai että mitä herkkuu täällä onkaan tehdä asioita. Taha. Ei ole itse ihmeellinen juttu, mutta tää on sinänsä kiva, tää on automaattisahoja. Näitä on itse tossa kaksi. On myöskin tää materiaalivarasto. Jos on jotakin kunnon sahauksia, niin ton voi jättää yöksi tohon pyörimään. Ja sit sen jälkeen se sahaa yön. Tässä on itse mun kamppeita kanssa täällä lattialla. Tää on hieno kohta, niin on itse asiakas ja osakas, niin on aika. Nyt moni voi pohtia, että minkä ihmeen takia mulla tällaisia kauheita palasia täällä lattialla. Niin näistä tulee mulle venttiilikohkoja. Tää on tällainen iso jööti. Tässä on aika heikko saatavuus ollut. Ja tää ekana sahataan näin. Kestää itse puoli tuntia tän sahaaminen. Ja sit sen jälkeen tää halkastaan. Ja sit sen jälkeen se menee koneistukseen. Elikkä siinä on työvaiheita, mutta ehto, että toi puoli tuntia sahaus, niin sehän ei lähtökohdin ole ongelma, jos sulla on automaatti saha, koska ei sinä äijä tarvi koko aikaa tuijottaa puolta tuntia, kun se sahaa. Niin tässä on aika nopea kierto, eli sahalta tulee kampetta, sit sen jälkeen, tässä on nyt tauko, niin sit menee tuonne sorvin sisälle. Siellä ei tässä aika äkäisen nopeasti, kun katsoo, miten nopeasti toi niinku vaihtaa työkalua. Eikä tää on ihan niinku jos mietit manuaalivehkeeseen, niin se on vähän eri juttu kuin tää automaattikone, mihin työkalut pyörii. Sen jälkeen survataan. Sitten sen jälkeen tossa mittaillaan. Sitten sen jälkeen tässä tänne hieno tanko. Saadaan katsottua toleranssit sillä. Ja valmista kampetta ja asiakkaalle ja laskuperä. Se minkä takia mä tänne tulin, niin mulla itäs tälle viikolle nytte useampi ajatus. Yksi on se, että tossa sanoin, että telejä kun nyt hitsataan, niin mä katson yhdessä, eli täällä katsotaan kahdestaan, että miten ne hitsataan, heftataan niitä ja katsotaan, että saadaan tuotanto käyntiin. Helpottaa tässä tosi paljon. Saa suoraan oikeeta laatua. Ja toinen juttu tässä on se, että mullahan tässä nyt mä lähden käymään asiakkaita läpi tästä lähialueelta. Käy moikkaamassa, että moi, mä oon tällainen tyyppi. Kiitti, kun olette ostanut, ja osanne taas meidän sanomaan, hei, haluaisitteko ostaa? Tai tässä mä oikeastaan sitä kyllä, se olisi enemmän kyllä katsomaan, että mitä ihmiset tekee, niin näkee, että onko tarvetta ostaa. Koska jos ei tarvetta ostaa, niin ei kannata myydäkään. Tulee kaksi onnetonta. Siinä on ensimmäinen täällä heftattu kappale. Käytiin tässä sen jälkeen vielä tuossa noin hitsausjärjestystä läpi. Eikä. Tää on sinänsä kiva. Sen takia mä halusin tän tuoda heti tänne, koska
tehdään 24 kappaletta, niin on kauhean vaikea, jos tuo siihen jännästi, tehdään yksi ja sitten sen jälkeen tehdään vuoden päästä toinen. Mutta sitten taas, kun tämä on ihan täydellinen aloittaa, ja monet muitakin, missä ei tässä uppoa tunteja niin paljon, että tässä on puuhaa, tässä on tehtävää. Ja mullahan tämä sinänsä kiva, että mähän voisin tämän viikolla joko täällä hitsaamassa, tai sitten niin kuin täällä hitsataan. Tää on tehdä muita töitä tässä. Kampe tuli hitsauksesta tänne. Tuossa oli tästä, elikkä monesti tekisi mieli, tuossa tukiaakatoja niitä. Tarvii 25 mm reijät tehdä sinne, mistä menee toi akseliholkki hitsauksen jälkeen. Niin tässä tää on ihan perus manuaalivehje. Aina ei kannata vetää niinku tehdä ohjelmia hienoja CNC:tä, kun jos sä teet yhden porauksen. Ehkä poraus on vähän, no, tää on aika tukeva, tulee aika hyvää laatua kuitenkin, ja sit tulee tarkka siitä reijästä. Ja se mikä kiva, että nehän hitsattiin tuossa verhon takana tähän poraukseen, takaisin tonne hitsaukseen. Ei kuljetuskustannuksia, ei kuljetusvaivoja. Näppärää suoraviivasta meininkiä. Se mikä täällä oli taas, on kauhean kiva, että täällä voi tehdä isoja kappaleita. Tossa on 2-tonninen demakki katossa, eli saa 2000 kiloa painavia kappaleita. Nämä on aika isoja nämä hitsauspilttuut, eikä nämä on ajateltu sille, että tehdään isoja kappaleita. Eli jos on terasrakenne, mikä on vaikka 5 tai 7 metrinen painava, niin tässä on hyvä hitsata ja sitten sen jälkeen tuossa on toi ovi. Siellä raikkuva puhaltamoja märkämaalaus. Elikkä ekana tosta koneistettuja kappaleita hitsataan tässä. Raikkuva puhaus, maalaus ja pihalle. Joo, elikkä jos tarvit isoja teräsrakenteita, niin täältä pesee. Sitä näin, elikkä mennään tänne, niin hiekkapuhallus. Tossa noin niinku voidaan hiekka puhaltaa. Itäs aika isoja kappaleita, jos miettii tässä näin. Mä en tiedä, mitä niinku. Mulla on vähän niinku itäs täällä näin, kun pitää katsoa, ettei ole kauhean paljon asiakkaiden kamppeita, koska kaikki asiakkaat ei tykkää siitä, että niitä kuvataan. Mutta kuitenkin niin tässä näin hiekka puhalletaan ja sitten sen jälkeen matka jatkuu, että mennään tuohon maalaamoon. Tultiin maalaamoon. Tää on aika iso. Jos täällä kanssa, niin tässä tuossa menee, niin kun näkee, että katossa menee kiskot ja tää on ihan julmetu kokone, ehkä. Tää on iso. Eikä jos joku miettii, että onnistuuko meillä isojen teräskappaleiden hitsaaminen, maalaaminen kyllä onnistuu. Ja tässä oikeastaan just tämä, että niin kuin, sen takia tämä on näin isot, vaan että saa niin kuin täyden satsi ja sitten voi maalata paljon, ettei tarvitse jatkuvasti kikkailla. Mutta kuitenkin, niin tätä mä nyt tässä haaveilen, että sovivien kappaleiden koneistusta, hydraulilohkoa, kaikkea tämän tyyppistä niin kuin koneistetaan. Se on 20 ja plus, jos on sarja, niin se on ihan fiksu jo. Ei tarvitse olla mitään 1000. 1000kin onnistuu koneella, mutta se ei ole niin oleellinen. Ja sitten sen jälkeen toinen on isojen kappaleiden hitsaus ja maalaus. Siinä menee hyvin. Ja sitten sen jälkeen ne tuosta menee tuosta ovesta ulos ja voidaan pakata pakkauksia. Se mikä meillä oli tässä hienoa kanssa, mä en jaksaa niin ihastella tää kaikkea. Tai ehkä mun luonne, niin jos haluaisi toi raskaa kalustoa vähän tehdä huolta, niin meillä oli se raskaa kaluston niin monttu tässä näin. Saataisiin siihen niin tehty sitä, mutta tuossa just noin 3 ovea näitä samassa hallissa ison nosturin alla, niin saadaan hyvin lastattua kamppeet. Hyytö kuormaa ja toi lumitöihin tai sitten niin saa lastattua kanssa, niin saadaan kanssa pihalla tehtyä hommia. Eli saadaan niinku kampe liikkumaan, mutta joo, kuitenkin tuohon noin sitten tulee kamppeet, tuossa on laatikoita, mitkä sitten sen jälkeen taas lähtee maailmalle tuosta noin. Ja täältä kamppeet sitten lähtee maailmalle. Mä olin tänään, eikä tulin tänne Suonenjoelle, mulla oli, kattelin tuossa alkuun hitsauksia, ja sitten sen jälkeen mä oon jutellut ihmisten kanssa, katsonut mitä tehdään ja tapahtuu ja kaikkea sen tyyppistä, koska jos haluaa oikeasti tutustua konepajaan, niin viettää siellä lattialla vaan aikaa, katsoo, että mitä tapahtuu, minkäsiä kappaletta menee ja juttelee ihmisten kanssa, koska kyllä ihmiset tietää. Ja sitten sen jälkeen siitä, niin kun kyllä on ihan hyvä mieli tässä, mutta töitähän me tarvitaan lisää. Konepajoissa on aina kaksi ongelmaa, joko on töitä on liian vähän
tai sitten tekijöitä on liian vähän. Koskaan ei ole tasasta tilannetta. Joo, niin mä tässä itäs huomenna me tapaamme asiakkaita. Itäs yli huomennakin on sovittu asiakastapaamisia. Kieltelen tässä näin ja tutustun kanssa, että miten me voitaisiin palvella paremmin eri paikkoja. Mut hei, kiitti. Moi.